Moikka! Eli tää on eka video. Ja mä teen, kun mä ostin maitopauneja, mä teen niistä videon. Ja sillä. Eli eka maitopauni. Tää on nyt ihana hoito. Mikä lyöstä tulee musiikit? Eli eka maitopauni. Rainbow Dash. Ja tässä on meidän nappi. Jossa, niin, jos sitä painaa, niin niistä nimet liikkuu. Sitten tää polyminen. Siis täällä on mikä nyt tämä on. Väritty. Tämmönen. Ja siinä on toi tiemerkki. Noin. Niin vitsi miksi, kun mä oon aina sitä hiisellä. Niin täälläkin on toi kudimakki. Ja tuolla mennään kudimakki. Kun sitä painaa, niin tää liikkuu tää pää. Ja siis ne ponnarit on mun. Ja sitten tuo. Ja siis, joo, tää oli tämmönen vähän nopea kova kiire, kun mä oon mun kaverilla. Jota. Niin, toivottavasti. Joo. Sitten. Suosittelen kuuntelemaan tommosta biisiä. Se ei nyt ihan välttämättä enää, mutta niinku tää biisi. Joo. Se on ihan paras biisi. Voin sanoa se tässä. Joo. Ja, ai niin, mun piti näyttää tässä ne mun ilmestyspidot. Mutta kun en mä jaksa. Ne kestää liian kauan. Joo. Ja mun puhelin on Nokia 925. Joo. Joo, tarkoitan se nyt on mitenkään hyvää musiikkia. Eli suosittelen kuuntella sen näyttävän musiikin, eli laittakaa tykkämisiä ja kommentteja. Eli mä teen haastevideoita lauantaisin ja sunnuntaisin ehkä. Joo, ja mä teen seuraavalla kerralla, mä oon tosi hyvä puhumaan suomea, niin mä teen seuraavalla kerralla laukkusisältövideon. Mä otan mun laukkuni mukaan. Ja eli tilatkaa mun kanavaa, sitä enemmän videoita. Ja mä rupean tekemään sitä liitopatsuvideota, älkää sitten hätäkö, että ei niitä tuu heti nytten. Ja Minecraft ja Amnesia-videoita on tulossa, pienet hänikuksen mursut. Joo. Eli mä oon arvannut Amnesian demon. Ei tavallinen. Mun mielestä siinä demossa pääsee 2 tai 3 kertaa, mutta mä en ole nyt varma. Sori mun kanavan nimestä. Tää on mun mammin kanava. Joo. Nyt on täällä kanava. Siis on mulla itsellänikin oma kanava, mutta kun mä en muista sen nimeä. Joku itsin Liittopatsut Candyxox on joku semmonen. Siis joo, en mä tiedä sen salasana aina. Mä oon viisas. Tai siis Piipatti unicorn. Joo. Piipatti unicorn, dancing on rainbow. Mä haluaisin tää soittaa edes, mutta kun mä en tiedä mistä sen sais soittaa. Mulla potkii. Tää pätkii. Noniin.
Mun käsi puutuu. Älä sano. What? I am girl. What? I'm a girl. No, I'm a girl. Taika sun ja mun Mä rakastan maitoponen. Joo, eli kiitos kun katsoitte tämän videon. Ja tää oli siis ihan Astaspattaus. Joo. Moikka! Ja niin, mulla on päivittäin samanlainen tyyli. Bye! Profis! Bye!